Tosta eli hyvä. Just kun sanoin, että mä aloitan nyt, niin asia selvä. Totta kai baga. Okei, eikä tehdä tää homma nyt. Nyt mä onnistun siinä. Mä tiedän, että mä onnistun. Okei, okay, mä kokeilen tehdä tän niinku alun perin. En onnistunut. Mä tein tän niinku alun perinkin tein. Katsotaan, onnistuuko se silleen helpommin. Okei, tossa on nyt toi valmis. Sit mä otan tämän. Ja... mä en pysty tekemään. Mä tarvitsen lisää metallia. Sain. No juokse sitten, mä asun takana. Joo, älä tule tönimään! Okei. Mä tönin ketä mä haluun. Etkä töni. Op! Katolla. Mä olen täällä katolla. Okei. Okay. Op! Jees, oot katolla. Tai saat onnistua, ei saa, tai sitten ei onnistunut. Katsotaan. Mä painan sitä väärään aikaan. Mikä helikotti mulla on ongelmana? No en tiedä sun ongelmistas. Mä en vissiin saanut sitä sinne. Fuck. Täällä on miljoona teleporttia. Ja tää yksi tekee tätä onnistua. Joku kaikki haluaa. Mä menin toilla yhdellä, se toimii jo. Mä testasin. Niin toimiikin. Purkamistyökalulla puretaan tuotosta. Mä oon häiritty toi yhden. Joo, ei siihen voi enää, laittaa, kun toi antenni tulee sille. Meidän, ne tulee, me hävittiin tää. Ei, ne hajottaa toi mun sentri, ei sitä tuu mitään. Yep, we lose this game. Joo, niin hävittiin. Mä vaan hyppäsin niitä kyytiin ampua niitä silleen, jolo. Mä oon taas näillä sinisillä. Miksi? En halua olla sini, en voi edes vaihtaa. Väärä nappi. En voi vaihtaa puolta vielä. Ei oo reilu. Mutta mitä uusia itemeitä mä saan tuossa alussa esineet? No, mistä reppu, kiitos. Mä sain jonkun rynnäkkökilpi. No niin, näkymättömäksi N, Y, T, nyt. Näkymätön. No, mä olen. Juosta vihollisen spawnille päin. Näetkö sä mua, missä mä oon? En näe. Mä vaan menen. No juokseks sä vihollisten spawnille päin? Joo, mä juoksen jonnekin päin. Juokse sinne päin, minne ne raiteet menee. Seuraa raiteita koko loppumatka. Joo, mä seuraan koko ajan. Mua taitaa ampua. Äp, hei! Lag. Jep, tää alkaa. Op, kiitos. Mä saatan olla niiden spawnilla, tänään ainakin raiteet loppuu. Jep, olen. Onks sä siellä, missä raiteet loppuu siellä rotkolla? Okei, okay, joo, en oo enää. Okei, okay, tuolla noita menee. Täällä menee... Op, mayday! Kuolin taas. Hei mun pää, hei. Mä näin mun pää. Raiteelle, mä oon täällä näin. Mä oon aika lopulla. Mä näin sut, sä oot mun alapuolella. Mä kuolen, jos mä putua. Hää mua, mutta... Joo, ja kuolit tuohon, kun vihollinen tuli sun taakse. Jos mä olisin hypännyt, mä olisin kuollut myös siihen. Ois... Moi! Päivä. Päivä. Minä oon tässä ääneen. Mä huomaan. Me voi mennä tonne. Voi vitsi, me olemme jumisessa. Sulla ei taida olla, olla sellaista kelloa, että sä voit olla koko ajan näkymätön. Ei, mulla on tuolla alhaalla tuonne mittari. Ai, onko sulla se ensimmäisin mittari? Mulla on niinku tossa toi puukka ja sen jälkeen on joku verhoutumismittari. Ja sit se niinku... Joo. Joo, no me hävitään kummista. Asiat eivät toimi näin! Op! Peli! Asiat eivät toimi näin. The glitch comes true! Totasi. Et onnistunut. Fuck! Moi. Älä ole näkymätön. Se ei ole kivaa. Jaa, täältä lähti se mun juttu. Sori, mä innostuin. No, mä vähän huomaan. Sua ammutaan vissi. Ei ammutakaan. Joo, ne huomas mut. Okei, okay, mitään ei oo, ne huomas, ei mitään vakaa. Ne vaan huomas mut. Vartiotykki. Tähän pistää vartiotykki.
Sitten me hakataan sitä tykkiä. Sillain, ei tapahtunut mitään, ne ei huomannut. Ja hirveänä kaikki juoksee yhden perässä. Ei ne huomannut mua, mä oon yksin sitä, jotka juoksee sinne perässä. Ne luulee tuota toista. Silleen, okei. Battlements. Ah, tässähän tää paikka onkin. Jep, nyt yritetään tehdä nelonen. Ja nyt yritetään, tuleeko tästä mitään. Ei helekin. Ei tullu, missi. Ei tullu missä mitään. Niinku huomaa mut mistä tahansa helekotte. Aka. Vaikka kuinka mä yritän, niin ei. Vaikka kuinka mä yritän tehdä tuo glitchiä, niin ei onnistu. Joo, ei se onnistunut. Voi puup. Ei taa. Mä syön pihviä. No syöpä paka pihviä. Syöpä paka pihviä.